luo Kanvan pariin. Kerron, nimeni on Tuomo Mannonen, olen töissä Lahden aluekirjaston digihankkeessa. Ja tässä noin puolituntisessa pläjäyksessä kerron hieman Kanvan perusteita, miksi sitä kannattaisi kirjastotyössä käyttää. Eli Kanva on tämmöinen kuvankäsittelyohjelma, joka toimii nettiselaimessa. Niin kuin näkyy, kanva.com kirjoittamalla pääsee Kanvan sivuille. Ja siellä on sitten tämmöinen rekisteröinti. Pitää tehdä laittaa oma sähköposti ja keksiä salasana. Ja sitten voi kirjautua tänne. Ja sitten kun on kirjautunut, se näyttää tällaiselta. Niin kuin minulla on tässä tämä etusivu. Eli tosiaan Kanva on ilmainen ohjelma. Näytän vähän myöhemmin, mistä Kanva saa sitten rahansa, koska ikinähän mikään ei ole ilmaista. Mutta tämä ilmainen versio on toiminut minulle 2-3 vuotta oikein hyvin, mitä olen tätä käyttänyt. Ja mihin olen tätä sitten käyttänyt? Kirjastotyössä olen käyttänyt tätä tekemään Facebook-tapahtumakuvia, ihan perinteisiä julisteita kirjaston seinälle, flyereita, Instagram-kuvia, ja tällä voisi tehdä vaikka mitä. Tässä muutamia esimerkkejä. Eli tässä keskellä kuvaa on tällaisia valmiita, tämä Kanva antaa valmiita pohjia. Eli tässä on esimerkiksi tällainen esitys, mikä tarkoittaa PowerPoint-esitystä. Ja tuossa alhaalla näkyy nyt se koko, pikselikoko. Tämä sama koko on itse asiassa tuo Facebook-tapahtuman koko. Taitaa olla YouTube-videon koko myös. Kuitenkin, kyllä tässä on, tässä on myös videota. Esitteitä, Facebook-postaus, kirjemerkki. Näitä on täällä todella paljon. Eli mikä tässä on juuri se helppo homma, että antaa sen oikein koon saman tien. Juliste, A3, A4, logoja, kutsukortteja, Facebookin se kansikuva, mikä on siinä sivun yläreunassa. Ihan perinteisiä kortteja, vaikka mitä, flyereita. Kurkataan vaikka tuohon flyeriin, mitä sieltä näkyy. Eli tässä on se idea. Eli täällä on vasemmalla tällaisia mallipohjia, flyereita, joita voi sitten itse muokata. Niin kuin tässä, että voisi laittaa tähän, että kirjaston syyspäivät tai mitä ikinä, vaihtaa tähän kuvia. Ja näin yhteystiedot sun muut, niin näin saataisiin tehtyä flyeri todella nopeasti. Mennään vielä taaksepäin. Eli tämä on tämä pääsivu. Tästä alhaalta löytyy erilaisia näitä asioita, miten nyt haluatkin tehdä. Jos tuntuu, ettei löydy, niin tässä on myös hakutoiminto. Voin kirjoittaa tähän, että Instagram. Niin täältä löytyy sitten erilaisia Instagram-postauksia. Ensimmäiseksi oikeastaan, kun teette tämän sivun, niin kannattaa vaihtaa kieli suomeksi, se unohtui sanoa. Eli täällä on tilin asetukset. Ja täältä sitten pääsee vaihtamaan kielen. Ja tallentaa muutokset. Ja sitten on kivempi käyttää. Nämä hakutoiminnot toimii myös sitten suomeksi. Ja sit, mikä tässä on hyvä, ne muistaa minun vanhat työt täältä. Eli mä pääsen täältä klikkaamalla, niin olen tehnyt huhtikuussa tällaisen Instagram-työpajan. Jos halusin, että tämä nyt pidetään uudestaan, niin voisin tuosta vaan vaihtaa päivämäärän. Ja
Näin, eli tämä muistaa nämä vanhat työt. Mut lähdetään tekemään nyt tehdään tämmöinen esitys, mikä nyt voisi olla PowerPoint tai se Facebook-tapahtumakuva. Yleensä noita Facebook-tapahtumakuvia on tullut tehtyä paljon, niin tehdään nyt semmoinen. Eli tämä antaa tämmöisen tyhjän pohjan, mihin sitten lähdetään kasaamaan tätä kuvaa. Lähdetään liikkeelle täältä ylärivistä. Täältä pystyy ladata tämän kuvan. Täältä pystyy jakamaan. Eli jos halusin tehdä jonkun työkaverin kanssa tätä kuvaa, niin voisin kirjoittaa hänen sähköpostiosoitteen tähän ja lähettää. Sitten hän saa ilmoituksen ja pystyy myös muokata tätä samaa. Eli tässä on tällainen kuin ryhmätyön mahdollisuus, mikä on hyvä. Tähän nimetön malli, niin voi laittaa tähän nimi. Ja tällä nimellä se lataantuu sitten, kun se lataa koneelle. Testikuva vaikka. Tässä on perinteinen askel taaksepäin. Ja sitten kun tehdään lisää asioita, niin tähän tulee myös nuoli toiseen suuntaan askel eteenpäin. Eli jos niin kun haluaa peruuttaa, niin Ctrl Z, niin pääsee taaksepäin. Ja tätä, missä on tämä kruunu, se tarkoittaa, että se on maksullinen. Eli tätä K-muokkausta ei voida jälkeenpäin tehdä. Okei, lähdetään askartelemaan tästä joku kirjaston tapahtumakuva. Tässä on, olemme kohdassa mallipohjat. Täällä on erilaisia malleja, tämä ohjelma on tehnyt, mitä me voidaan kokeilla. Klikkaa vaikka tonne, niin täältä tulee sen 16 lisämallia tällä samalla kaavalla. Tuosta klikkaan, niin sanotaan näin. Ja nyt tätä pääsi sitten muuttamaan. Me voidaan muuttaa tässä vaikka, muuttaa tänne oma kuva, ladata tähän oma kuva, ottaa kuvapankista kuva, muuttaa taustaa. Näin. Ei me tätä haluta, mennään taaksepäin. Ehkä näitä malleja on täällä todella paljon. Monesti mulla menee paljon aikaa, kun miettii, että mikä se olisi se niin kuin hyvä malli, mikä päälle lähtee. Eli tämä on mun mielestä ohjelman parhaampi puoli, että voit tälleen niin kokeilla. Tuohon laittaisi jonkun kirjastokuvaan ja tähän sitten jotain, että mikä sopisi siihen kyseiseen juttuun, mitä olet suunnittelemassa. Niin näitä kannattaa vaan kokeilla ja katsella, niin sitten löytää sen oman sieltä juuri siihen tarpeeseen, mikä silloinkin on. Katsotaan tuosta. Otin nyt tällaisen mallin. Ja tehdään semmoinen joku kirjaston digiopastustapahtuma tästä esityksestä. Nyt meillä on siinä mallipohja. Ja me tosiaan voidaan vaihtaa tämä kuva. Ja huomaat, kun painan tästä, tähän tulee tämmöinen neliö. Eli se tarkoittaa, että silloin voin siirrellä sitä elementtiä. Nyt kun menen tämän tekstin päälle, niin tämä sitten tulee tähän tämän neljä, että voin siirrellä tätä. Voin myös tehdä sitä isomman tai pienemmän, kun ottaa tuolta kulmasta kiinni. Pohjaväriä voin vaihtaa. Kun painan tästä tekstistä, niin tänne tulee fontti. Täältä pääsee vaihtamaan fontteja. Näitä voi kokeilla, mutta on aika kiva. Fontin kokoa voi vaihtaa, tekstin väriä. Tämä on silleen hyvä, että nyt kun vaihdan, että voisin vaihtaa täältä väriä, niin tämä ohjelma löytää tästä kuvasta. Se katsoo, että mitä värejä tähän on käytetty, niin se tarjoaa niitä tähän. Eli sitten tämä mätsää, osaa niin kuin mätsätä suoraan, että nyt tämä ruskea sopii tuohon lattiaruskeeseen.
tai tämä vihreä sopii tuohon vihreeseen. Tämä niinku osaa ehdottaa, ei tarvitse olla semmoinen graafisesti valveutunut ja opiskellut, että tajuisi, että mikä väri sopii minkin kanssa, kun tämä ehdottaa tämä ohjelma suoraan. Pidetään tuo valkoinen vielä. Jos haluat keksiä oman värin, niin täällä on myös tämmöinen liukuväri, mistä pystyy sitten katsomaan, että mikä olisi se oikea. Löytyy kaikki maailman värit. Ja se antaa myös tälle värille tämän värikoodin. Jos haluat myöhemmin käyttää sitä, niin laittaa sen talteen. Mutta palataan siihen valkoiseen. Noin. Sitten täältä löytyy tietysti lihavointi, tasaus, saa tehtyä listoja. Ja tämä on hauska tämä välistys. Eli nyt kun meillä on tuo otsikko tuossa, me saadaan muutettua tätä rivin korkeutta. Jos tuntuu, että se ei mahu siihen tai siinä on vähän, olisi tilaa enemmänkin, me saadaan näin muutettua. Ja samoin tätä kirjaamisen kokoa näin. Noin. No. Lähdetään katsoa sitten tänne vasemmalle. Nyt meillä on näitä mallipohjia katsottu. Sitten täällä on lataukset seuraavana. Eli tänne voi ladata omia kuvia. Esimerkiksi mä oon ladannut tällaisen niin kuin näitä eri firmojen logoja, jotka on tehnyt koulutuksia. Ynnä muita. Tietysti pitää katsoa, että ne on sitten niin kuin käytettäviä olevia kuvia. Mutta parasta tässä on myös tämä kuvapankki. Eli tämä lukee hae miljoonista kuvista. Täällä on näköjään viimeiset haluttu kirjasto. Kokeillaan siitä. Nyt huomaa, että täältä tulee kirjastoaiheisia kuvia. Ilmainen. Se missä on tuo kruunu ja pro, niin siinä lukeekin, että eurolla saisi ostettua sen. Eli tämä on yksi tapa, millä tämä ohjelma tienaa. Täältä voi ostaa erikseen näitä kuvia. Tää sitten voi myös ostaa tämän Pro-version, joka oliko se joku 10 kuussa. En ole sitä ikinä tarvennut, en osaa sanoa kuinka paljon edistyneempi se on, koska olen pärjännyt tälle. Täältä löytää nyt esimerkiksi kirjastoaiheisia kuvia. Ja sitten kun vien sen kuvan tuohon päälle, niin se hyppää sinne. Painan tuosta, pääsen vielä muuttamaan. Mikä olisi parempi. Noin. Ja näitäkin voi tälleen kokeilla sitten, että mikä sopisi mihinkin. Noin. Otetaan se kuva. Eli tänne voi kirjoittaa vaikka, mitä tänne nyt kirjoittaisi. Syksy tulee kuvia. Ja nämä kuvat on semmoisia, että näitä saa käyttää vapaasti, ei kaupallisissa tarkoituksissa. Hieno kuva tämäkin. Ja tämä on silleen hauska tämä ohjelma, että tämä, no tuo lukeekin tuo syksy. Eli tämä niin kuin pysyy ajassa mukana. Tänne päivittyy koko ajan uusia juttuja. No nyt mentiin jo jouluun asti. Mutta niin kuin erilaisia. Tuossa lukee, että nousussa. Eli tällä hetkellä on kovasti käytössä. Sitten on tietysti tällainen korona-aiheinen kuva täällä. Tuo on ilmainen näköjään. Eli tänne koko ajan päivittyy nämä kuvapankit aika tiuhaan tahtiin. Nyt on noita koronamaskikuvia paljon. Voisi ajatella, että niitäkin jossain kirjaston mainonnassa, markkinoinnissa tarvitsee. Black Lives Matter löytyy ja Pride-viikko oli just. Tämä pysyy ajassa mukana aika hyvin. Vaihdetaan tuohon otsikko. Tää siihen, että digiopastuspäivä. Mikähän se olisi? Digiopastus. Nyt voi
olisiko taas uudestaan. Tähän digiopastus. Noin, ja sitten seuraavalle riville. Digiopastuspäivä. Ja tuossa sanotaankin päivämäärä suoraan, me laitetaan siihen, että 15.10.2020. Mä en nyt katsonut, oliko se edes arki vai viikonloppu. Ja tänne voisi laittaa sitten, että digiohjaajat auttavat koko päivän. Mitä nyt haluaisikin laittaa tähän? Ja nyt kun siirrän tätä kokonaisuutta, niin huomaat, että tuohon tulee tuommoisia violetti neliö. Eli se lukee tätä kuvaa ja sanoo, että tässä olisi hyvä paikka. Ja niin se onkin nyt tuonne ylös jää, sivuille jää tilaa, ettei se ole ihan ahdas. Ja nyt huomaat, kun siirrän tänne keskin, niin se näyttää tuon keskikohdan tuossa kuvassa. Eli silleen tämä on myös helppo, että tämä ehdottaa suoraan, että mihin kannattaisi tehdä se sommittelu. No, nyt nämä jotenkin tämä värimaailma ei sovi, niin vaihdetaan sitä taustaväriä. Klikkaan siitä, niin täällä ylhäällä tulee taustaväri. Vähän synkkä, liian valkoinen. No nyt on pirteä. Mennään tämmöisellä pirteän keltaisella, erottuu ainakin. Kato kokeillaan, jos tuo fontti laitettaisikin mustaksi tai harmaaksi. Laitetaan mustaksi. Tuolta musta, noin. Noin. No nyt siinä tuntuu, että nyt ei kerrota edes missä tämä tapahtuu, että me tarvitaan lisää informaatiota. Me voidaan mennä tänne vasempaan, tänne palkkiin, niin täältä löytyy teksti. Eli me voidaan lisätä tänne tällaisia samanlaisia fontteja, otsikoita. Näitä on olemassa täällä erilaisia. Laitan vaan tuohon lisää otsikko. Haluan käyttää tuot Libre Franklin samaa fonttia, mikä tuossakin on. Mä laitan tähän nyt, kirjoitan, että mikä paikka se nyt olisi, joku lähikirjasto. Ruotsulan lähikirjastossa. En tiedä, missä Ruotsula on. Ja nyt maalaan tuon ja haluan vaihtaa sen saman fontin. Ja tänne tuleekin nämä fontit, mitä on eniten käytetty tai mitä on käytössä. Niin tämä ehdottaa suoraan, niin löytyykin vasta sillä noin. Nyt meillä on sama fontti. Ja taas tämä, kun siirtelen tätä, niin tämä ehdottaa, että mikä olisi hyvä paikka. Toi on hyvä paikka. No. Eli näin nopeasti me saatiin tehtyä tällainen digiopastuskuva. Montaa minuuttia mennyt. Me halutaan vielä vähän jatkaa ja keksiä muuta. Täällä on tämmöinen asia kuin elementit. Tarkoittaa, että täälläkin on tällainen koronaukkeli. Näitä voi tänne heitellä sitten.
en tiedä, onko se nyt hyvä siellä muistuttamaan, että tuolta voi ottaa kaiken näköisiä asioita. Ja nyt jos tuntuu, että tämä koronaukkeli on vähän liian kirkas, tarkoitan, että se on jotenkin, halutaan häivyttää sitä tuonne kuvaa paremmin, niin täältä löytyy tämmöinen läpinäkyvyys. Eli me saadaan silloin feidattua sitä tuonne pohjaan paremmin. Noin. Täällä on tämmöisiä erilaisia muotoja, tarroja, ruudukoita, liukuvärejä. Tässäkin on koronaviruksesta nyt sitten erilaisia tämmöisiä kasveja, kukkia, eläimiä, rakkausteemoja, vaikka mitä. Mitä käytän paljon on tämmöiset viivat. Käytän näitä viivoja jakamaan asioita. Esimerkiksi näin. En tiedä, olisiko tässä tai alleviimaamaan jotain. Noin. Noin. Voi käyttää myös nuolia. Tai ei olekaan nuoli, mutta kaiken näköisiä. Yksi hyvä on nämä muodot. Vaikka tämä on nyt tämmöinen neliö. Se, mihin monesti käytän, teenkin tästä suorakulmion. Ja laitan sen tämän tekstin alle, niin se tavallaan korostaa ja tuo esiin sitä. Nyt se vaan näyttää, että se onkin sen päällä, mutta sitten meillä on täällä ylhäällä tämmöinen valikko kuin sijainti. Niin saan tästä näin kerroksittain. Nyt se hyppäsi tuonne alas. Tähän sitten vähän pienempi. Noin. Ja tehdään sitä läpinäkyvyyttä. Noin. Tää vielä vähän lisää. Läpinäkyvyyttä. Oho, nyt mulla onkin kiinni toi otsikko. Eli tällaisia saa tehtyä helposti näistä muodoista. Tai yksi hyvä on tietysti tällainen pallero. Niin tähän saa vaikka päivämäärän lyötyä johonkin kulmaan. No, laitetaan nyt, että on hyvä paikka. Mutta sitten voisin tuohon kirjoittaa sen päivämäärän. Taas tehdä siitä vähän läpinäkyvää. Näet voi kokeilla. Painoin deleteä, niin se poistuu. Eli näitä muotoja on hyvä käytellä. Näitäkin voi hakea sitten hakusanalla. Näin. Nyt me ollaan käyty tällään perusasioita läpi tässä. Nyt jos tuntuu, että tämä on valmis, niin voisin tässä vaiheessa tehdä sen, että voisin lähettää tämän työkaverille täältä jaa. Hän voisi kommentoida sitä. Hän voisi myös tehdä muutoksia siihen omalla ohjelmallaan, omalla koneellaan. Tämä voi vaan kopioida tämän linkin ja lähettää sen vaikka Teamsissa toiselle. Katsoa, että onko tuossa kaikki kunnossa, että mitä siinä pitäisi tehdä vielä. Tai sitten vaan ladata. Täällä on tämä latausnappi. Tämä tekee myös PDF, JPG:tä. Tämä BNG on suosittelen, että tämä on laadukas kuva.
varsinkin jos tekee jotain julistetta, niin aina otettava tämä BNG, koska se on sitten laadukkain resoluutio, paras resoluutio, niin se ei mene pikselimäiseksi. Tietysti PDF on hyvä myös johonkin tiettyyn tarkoitukseen. BNG ja lataa. Niin nyt se tuli tonne testikuva latautui tonne koneelle. Sieltä sen voisin liittää sitten mihin haluan. Ja näin helppoa tää. Nyt kun menen tänne takaisin tähän kotisivulle niin sanotusti, niin täällä tämä mun testikuva on ja pääsen sinne takaisin. Jos tulee joku virhe, että vaikka väärä päivämäärä on mennyt sinne, niin täältä vaan sitten muuttamaan se uudestaan. Ja sitten lataa sen uuden version. Näin helppoa tämä. Ja tosiaan nyt se, tänne voi tehdä esimerkiksi kansioita, mihin voit laittaa tietyt asiat tiettyyn järjestykseen. Ja näin. Kaikki työt tallentuu tänne ja pääset käyttämään niitä miltä tahansa koneelta, kunhan vaat vain nettiin ja kirjaudut tänne kanvas.comiin. No sitten tässä on tämä video, tämä on uusi juttu, mikä on, katsotaan hieman tätä. Nykyään niin se saa, tästä voisi tehdä vaikka nyt Facebookin ehkä järkevin tehdä joku video, niin miten tämä toimii, niin oikeastaan samalla tavalla, että täällä on tällaisia valmiita videopohjia. Ja tässä on tehty tämmöinen pieni kierto tähän. Ja tähän voisi kirjoittaa sitten omat juttuunsa. Täällä on sakset, 14 sekuntia, voi typistää tälleen sen lyhyemmäksi. Nyt meni jotenkin taustavärit kaikki. Tai kokeilla jotain toista. Kuva tietysti pysäyttää mielenkiinnon paremmin. Et tällaisia vaihtoehtoja on. En ole näitä videojuttuja käyttänyt itse vielä, mutta mahdollisuus olisi. Ymmärtääkseni tänne voi sitten ladata myös oman videon. Ja sen päälle käyttää näitä elementtejä. Näin toimii Canva-kuvan käsittelyohjelma. Kannattaa rohkeasti lähteä kokeilemaan. Tässä oli semmoiset perusasiat, millä pärjää todella hyvin. Ja ehkä näyttää tuossa, kun nopeasti klikkailen, että se voi olla niin kuin vaikeaa, mutta nopeasti tähän tottuu. Ehkä tässä vaikeinta aluksi on se, että keksii, mitä näistä käyttää, miten yhdistää näitä valmiita malleja siihen sinun päässä olevaan ajatukseen, mitä pitäisi tehdä. Ja sitten kun käy näiden laatikoiden kanssa pelaamaan, niin ne voi aluksi mennä vähän tälleen päällekkäin. Että mitäs tässä nyt tapahtukaan, mutta aina pääsee täältä Kumuan napista alkutilaan. Noin. Ja tänne tosiaan voi tehdä lisää myös sivuja, että tästä voisi tehdä vaikka koko PowerPoint-esityksen.
ja sitten ladata ne täältä erikseen. Tai myös esittää tässä suoraan. Nyt se on näin ensimmäinen. Tätä voisi käyttää vähän kuin PowerPointina myös. Itse olen tehnyt sillä, että olen tehnyt tässä kuvan, ladannut sen ja liittänyt sitten PowerPointiin, jos on tarvinnut. Näin, tällä kertaa tässä Canva.comin perusteita ja toivottavasti tästä on apua teille. Lisätietoja voi kysyä minulta Tuomo Mannonen. tuomo.mannonen@lahti.fi. Autan kyllä ja voin tulla vaikka lähikirjastoon käymään ja kouluttamaan tätä. Näin. Kiitos. Hei.